Moi Josku. Moi. Mitä me tänään tehdään? Maistellaan, ja tällä kertaa maistellaan tämmöisiä kasviskalapuikko ehkä, mitä nämä yrittää. Mitä nämä yrittää olla? Niin. Tämä on vegaaninen kasvipohjainen puikko, kalanmakuinen, soijapohjainen pakaste. Kato itse sieltä, että mitä se on niin kun syönyt sisään. Tässä on eniten vettä. No niin, tämä kalassakin on. Ja ihmisissä, että niin. Ei se olekaan mitenkään ihmeellistä. Niin. Tämä on vettä. Soijaproteiini. Ja vettä. Ja vettä. Okei, no kuulostaa herkulliselta, toisin sanoen. Mistä se kala on tehty? Tai se kala-aromi. Ei kun kala. Ylipäätään. Kalatkin on vedessä. Kai niissä on paljon vettäkin. Niin. Mistä kalat on tehty? Aika tommonen jännä kysymysmuoto. No any case. 15 minuuttia 200 asteessa. No niin, pistetään pari tulille. Joo. Laitetaan vaan kaksi, koska emme jakseta syödä enempää. Niin. Ja sen takia, koska saat krapulassa, niin pitää olla vähän varovainen taas. Ja, tota, mikälainen paketti niissä sen sisällä? Tämä on niinku yksittäispaketteja. Tämä on tämmöisessä niinku... Se on tämmöisessä muovibriketissä. Joo. Jännä. Kieltämättä. Tai miksi tässä pitää olla tää muovi vielä? Ei mitään hajoa. Sen takia, että maailma menisi roskiin nopeammin. Mä veikkaisin, että ne on sen takia, että noi tehdään tuollaiseen pakettiin, sit sitä pakastetaan ja sit sitä noita paketteja lähetetään ympäri maailmaa niille, jotka haluaa paketoida se omaa laatikkoonsa. Tämä on mun veikkaus. Hyvä pointti, hyvä pointti. Tää on niinku ihan vaan puhtas veikkaus. Ai tuolta ne näyttää. Joo. Nehän näyttää ihan kalapuikolta. Joo. Ei toi niinku sillä lailla mitenkään ihmeellisen. Hyvin autenttinen on kyllä niin kuin ulkonäkö. Okei, laitetaan ne nyt sitten siihen turvaan. On vähän semmoinen hunchi, että nämä on niin kuin vaan jotenkin vaaleampia. Nyt niin kuin ihan ulko niin kuin muistista. Niin. Onko? No en mä sanoa. Muistatko sä, että nämä olisi ollut niin kuin oikeatkin kalapuikot? No ehkä semmoiset jotkut tosi halvat. Ne niin, mutta siis niin kuin, no pervoimpiahan on, jotka on silleen oransseja tyyli. Miten niin? No hyviä, niin kuin tuore lohi. Niin, jep. Okei. Okay. Mikä on uunin asteikko? Varmaan joku 57 astetta. No. Tää on just tätä. Joo, tää on just tätä. Minkälaisena niin kun ruokalajina niin kun sä itse ajattelet kalapuikkoja? Kyllä on sillä niinku takes me back välillä on niinku hauska ostaa kalapuikkoi ja sitten jotain tartarkastiketta ja sun muuta. Niin on sekin semmoinen niinku 4/5 tunnen ruoka. Niin, että sä oot tartar ihmisiä. Joo, tai sitten no, toki niinku klassinen tillikermaviili myöskin erittäin toimiva. Sä menet siihen suuntaan. Mulla on aina ollut se, että mä käytän sitruunaa ja kurkkurelissiä. Paljon sitruunaa ja kurkkurelissiä. Okay. Semmoinen vähän. Se johtuu oikeastaan siitä, että mulla ei ole ikinä tilliä. Niin kuin tuoretta tilliä. Niin. Ehkä. Niin. Kurkkurelissiä on kyllä aika raju. Siis mä en saa semmoista niinku, semmoista niinku, kuulon niinku. Joo. Oikein. No, kun on grillimeininkin ensin. Okei, no mutta nyt odotetaan, milloin toi uuni on lämmin ja kauan niissä kestää. Niin, 15 minuuttia. Okei, siinä nyt sitten on. Kauan tuossa meni? 15 minuuttia. 15 minuuttia. 200 astetta. 200 astetta 15 minuuttia. Tehtiin. Tuli siis rapeita. Siinä on tässä. Ihan yllättävänkin rapeita. Ei niinku ihan hirvittävän pahoja. Katsotaan vähän tarkemmin nämä nyt sitten, että miltä nämä nyt sitten näyttää. Anna mennä, sulla on haarukka siellä. Toi on 200-astainen puikko ja mä pystyn silleen niinku ihan nyt heti sitä syömään, mutta avataan se vaikka tunnustellaan vähän tuon sisäpintaan. 200-asteinen puikko. Sä kuulostat ihan amikselta. Tää sisus on jotenkin todella tiivis. Joo, mutta siis se silti näyttää tommoselta niinku tofulta.
En tiedä, se näyttää niinku, tää on niinku flaky, tai mitä se voisi niinku suomeksi sanoa? Hiutaleinen. Hiutaleinen, niin se niinku jotenkin muistuttaa silleen niinku kalan fileetä aika paljon. Ja se on semmoinen niinku massamainen. Ei toi nyt, siis niinku... Tää tuoksuu ihan niin, kalapuikot. Niin mä kans sillä lailla, että niinku, heti kun avasit ton, niin tuli tämmönen ilmaan tällainen pieni, no siis niin paistetun kalan. Tuoksu. Okei, nyt sä näytät siltä, että mun on pakko kanssa kokeilla tuosta noin. Että tuota. Se on vähän liian kuuma. Ei sellaista olekaan. Napalmia. Lämmin ruoka miehen tiellä pitää ja niin edelleen. Hmm. Okei. Okay. Aika neutraali. Mm. Jotenkin... Se on kalan maku on sellainen niin kalan omainen maku. Hyvin mieno. Mm. Tämä rakenne tuntuu eka suussa niin kuin hyvältä. Mutta sitten kun työstää vähän aikaa, niin se ehkä vähän tahmaantuu. Jotenkin. Mutta tämä on niin hyvä tuotehan tämä on kyllä. Joo, siis tähän nyt on tietysti se, että mä en tiedä minkälainen noin niin kuin kantojen niin kuin terveyden osalta joku seiti on, mistä suuri osa niin kuin kalapuikoista tehdään. Mm. Et en tiedä minkälainen niin kuin maailman pelastus on sillä lailla tehdä tällaista niin kuin seidin sijaa. Niin. Mutta kyllähän tämä siis niinku niinku hämmentävän niinku hyvä niinku vaihtoehto on niinku maulta. Mä odotin, mä en tiedä mitä mä odotin. Mutta en kyllä niin, odottanut. Itse kyllä niinku kuvitella sitä niinku alkuasetelmaa sille, että mutta kalat on kalapuikko. Niin. Et niinku en kyllä ihan odottanut näin niin kuin, tavallaan tosi neutraalilla tavalla niin kuin hyvä. Niin. Tiedätkö, tämä ei tee kalapuikosta yhtään sen parempaa, mutta tämä, niin. Tekee, niin kuin, tämä on niin kuin itse asiassa yllättävän erinomainenkin kalapuikko. Se, mikä tässä tuli tuosta uunissa paistettuna, tästä tuli vaan rapea, tästä ei tullut lötkö. Mm. Se voi olla itse asiassa niin kuin tämän ehkä parhaimpia. Niin. Joo. Huomioita tästä. Kyllä tämä niinku kuorrutteen käyttäytyminen tuolle uunilämmityksessä on verrattain parempi kuin sitten tuommoista niinku bulkkis kalapuikko meininki, jotka me niinku, josta tulee just nimenomaan semmoisia löllöjä. Mä en muista yhtään paljon tämä makso. Tästä kuitenkin hetki aikaa, kun mä oon tämän ostanut. Mutta mitä sä luulisit, että tämä maksaa? Jos tämä on Moving Mountains, mikä on tämmöinen erittäin trendikäs aallonharja meininki, niin kyllä varmasti on kalliimpi kuin kalapuikko. Aivan takuu varmasti. Joku kaksinkertainen vähintään hinta. Eli piipa-aalto siellä menee. Eli siis sä uskot, että hetkinen, miten nyt tommoinen normaali kalapuikkopaketti maksaa euron paikkeilla? Euro 50. No joku puoli kiloa aski, olisiko se joku pari ekeä. Katsotaan tuosta näin, mä vähän googletan, että mitä tämä Moving Mountains maksaa. Veikkaan, että tuossa oli 6 puikkoa, mikä on silleen, että toihan aski on tavallaan niin kuin yksi annos. Joo, yhdelle ihmiselle. Niin. Mm. No mä sanoisin, että toi varmaan jossain niin kuin 3,5 ja 4 euroa niin kuin ehkä kiikarissa. Okei, jos se on tuossa mainitsemassa hinnassa, niin onko se sun mielestä kohtuullinen? No, jos ajatellaan, että 10 kappaleen paketti kalapuikkoja maksaa, mitä ne maksaa, euro 60? Niin pari euroa ehkä. No pari euroa ehkä, joo. No kyllä se on. Kyllä se niinku tavallaan pyhittää. Tarkoitus pyhittää keinot. Mm. Tarkoitus pyhittää tuplahinnan. Niin.
Ei se 3,5 euroa. No, tietysti on se hyvä, kun tulee kotiruoasta ja varsinkin tuollaista, niin on se verrattain silleen, niin kuin paljon. Mm-hmm. Mutta tota, kyllä on ehkä tuotanto on sitten siinä määrin vaikeampaa kuin sen niin kuin tusinakalaseitin työstäminen, mutta aika tommoista niin kuin jossittelua. Mutta jos sanotaan näin, että jos mä omalla kohdaltani olisin kasvissyöjä tai kala-allergikko, niin kyllä tämä siihen, just, siihen tiettyyn tunnelmaan menisi. Että jos ei olisi ollut tavallaan kala-allerginen koko elämäänsä tai kasvissyöjä koko elämäänsä, että on semmoinen joku tietty halu, mielenhäiriö syödä kalapuikkoja, niin kyllä mun mielestä toi on erittäin niin kuin pätevä korvike. Okei. Mä just tarkistin nimittäin. Toi paketti maksaa 3,15 euroa. Joo. Aika lähellä. Mm. Jos ajattelee sitä, että toi yksi paketti on niinku yksi ateria, plus tietysti siihen jotain lisukkeita. Kukin laittaa sitten, mitä laittaa. Niin tota, siis onhan se totta kai niinku kalliimpi. Niin. Mutta eihän toi mikään niinku, sä saat niinku 4 eurolla käytännössä aterian. Niin, paljon Rainbow kalapuikkopaketti maksaa. Katsotaan. Niin, 10 kappaletta, eli 4 kilo Rainbow kalapuikkoja maksaa 1,15 euroa. Itse se on kyllä halpaa. Niin, eli sä saat tuollaisen yhden paketin hinnalla, sä saat lähes 30, eli 5-kertaisen määrän kalapuikkoja, jotka on siis tehty niinku seitistä, MSC-luokiteltuja. Joo. Oletko sä sitä mieltä, että niinku, siitä huolimatta niinku, antaisit toisen mahdollisuuden näille Moomin Mountains niin sanotun kalattomille kalapuikoille? Hankkisit sä tätä uudestaan? Ai vitsi. Se, että hankisinko mä noita niinku, omien intressien pohjalta, niin en totta kai enää hankisi niitä, koska mulla ei mitään tavallaan syytä säästää seitä ja massatuhalta. Niin. Mutta kyllä se, niinku, kyl se kuulostaa helvetin rajulta, jos se miettii, jos on niinku, yhtään joudut budjetoimaan. Silleen, sanotaan vaikka, että niinku, jos sulla on niinku, perhe ja tälleen näin, että sen niinku, ruoan hinnalla on niinku, merkitystä. Toisin kuin itsellä on niinku, paska talouskäyttäytyminen, että ostaa sitä just miltä tuntuu. Ja sitten jos loppuu pelimerkit kesken, niin kituu sitten loppukuukauden. Mutta tota, mut onhan se helvetin raju miettiä, että ostasit sä niinku, tavallaan tämmöisenä niin kuin perheen pyörittäjänä 30 kalapuikkoa vai 6 kalatonta kalapuikkoa samalla hinnalla, niin on se kyllä ajatuksena niin kuin tosi raju. Mutta siihen varmasti toivottavasti ainakin jotain muuta syytä kuin pelkästään se, että siinä paketissa lukee Moomin Mountains, että tuota, että tämän puikulan niin kuin tuottaminen olisi edes jossain määrin sille aikaa ja resursseja enemmän viemää kuin sitten seitipuikko, mikä kuluttaa resursseilta varmaan eniten maapalloa, mutta laskekaa siitä. Jos siellä on joku viisas, niin tuota, kertokaa meille, miksi maailma tuhoutuu, eikö siis miksi kalapuikko on niin halpaa.